Joo, hei vaan minunkin puolesta kaikille. Ja mä oon tosiaan Päivi Saari, hankekoordinaattori Keski-Suomen ELY-keskuksesta ja tulin kertomaan vähän tästä tasohankkeesta. Ja mä ajattelin ensin muutaman sanan kertoa hankkeesta itsessään, sitten pohdin sitä, että voiko tällä tasolla olla teille ehkä jotakin annettavaa. Ja sitten vähän siitä, että mihin jatkossa ehkä voisi kiinnittää enemmän huomiota ja miten eri toimia voitaisiin ehkä paremmin sitten yhteensovittaa tuolla valuma-alueella. No, tämä tasohanke on siis turvetuotannon ja metsätalouden kehittämishanke, ei niinkään tutkimushanke. Ja meillä tavoitteet ovat valtakunnallisia, mutta pilottialueena, eli alueena, jossa meillä sitten nämä käytännön kokeilut ja toimet tehdään, niin on sitten Saarijärven reitti. Siellä Keski-Suomen vesien tila on heikoin. Hankkeen päärahoittajina on 3 ministeriötä, ympäristö, maa- ja metsätalous ja työ- ja elinkeinoministeriö. No, tähän alkuun ajattelin myös vähän kerrata sitä, että mitä yhtäläisyyttä, mitä eroa turvetuotannon ja metsätalouden vesistökuormituksella ja vesiensuojelulla on ja miten näitä ohjataan. Että turvetuotannossahan se katsotaan, että se on tämä kuormitus pistekuormitusta, metsätaloudessa taas hajakuormitusta maatalouden tapaan. Ja molemmissa tämä kuormitus kuitenkin kohdistuu usein näihin herkimpiin latvavesiin, jonne se muun kuormituksen osuus on vähäistä. Ja jos ajatellaan sitä kuormituksen merkittävyyttä, niin metsätaloudessa se johtuu siitä, että metsätaloutta harjoitetaan niin laajoilla alueilla, niin siksi sen kuormitus sitten voi olla merkittävä ja se myös jakautuu valtakunnallisesti niin, että Etelä-Suomessa sen osuus on pienempi, mutta sitten esimerkiksi Itä- ja Pohjois-Suomessa taas sen osuus voi olla maatalouden kanssa samaa luokkaa. Ja sitten turvetuotannossa niin tämä kuormitus voi olla paikallisesti hyvinkin merkittävää, että se voi nousta ihan 10%. No, mun oman näkemyksen mukaan näissä molemmissa maankäyttömuodoissa tämä kiintoainekuormitus on se suurin ongelma. Lisäksi sitten viime aikoina alettu puhumaan humuskuormituksesta, jolla yleensä tarkoitetaan tätä liukosta orgaanista ainesta, jota voidaan dokkinakin mitata. Turvetuotannossa näistä vesiensuojelutoimenpiteistä määrätään ympäristöluvassa, kun taas sitten metsätaloudessa tätä vesiensuojelua ohjataan pääasiassa sertifioinnin kautta, joka yli 95% metsistä on kyllä sertifioitu, mutta yleensä se tarkoittaa sitten tämmöisiä suojakaistoja sinne vesistöjen varsille, tämä sertifioinnin tasoinen vesiensuojelu, mutta sitten nämä vesiensuojelusuositukset puolestaan sitten ohjaa näihin hyviin käytänteisiin laajemmin. Ja ilmoitusmenettelyssä sitten myös kunnostusojitusten osalta huomioidaan tätä vesiensuojelua. Et aikaisemmin oli lausunnot. Vesiensuojelutoimenpiteet, ne on osin samoja, osin erilaisia, mutta jos ajatellaan vaikka laskeutusaltaita ja pintavalutusta, niin niitä käytetään sekä turvetuotannossa että metsätaloudessa, mutta turvetuotannossa ne on mittakaavaltaan suurempia yleensä. No, voiko tällä tasohankkeella sitten olla jotain annettavaa näihin vesistökunnostuksiin liittyen, tai miksi mut nyt tänne on pyydetty, niin mä sitä yritin tällaisen kaavion avulla pohtia. Ruskeella mä oon tähän laittanut niitä asioita, mitä mä kuvittelen, että teitä kiinnostaisi ja jotka kiinnostaa meitä kovasti tasohankkeessakin. Ja vihreällä sitten taas on tämmöisiä tason osahankkeita, jotka sitten liittyy näihin asioihin. Et valuma-alueessa mä esimerkiksi ajattelen, että se kyllä kiinnostaa kovasti niin teitä kuin meitäkin. Ja sitten samoin tämä vesistökuormituksen vähentäminen ja siihen liittyen nämä vesiensuojelutoimet. Ja tasohankkeessa meillä panostetaan näihin esimerkiksi tämän vesiensuojelun suunnittelun kehittämisellä. Niin valuma-aluetasolla kuin hanketasollakin metsätaloudessa on päivitetty valtakunnallisia metsätalouden vesiensuojelusuosituksia. Pyritään kehittämään ympäristöhallinnon seurantaa, sitten Syken Vemala-malliin liitetään kiintoaine- ja humuspalikka, jotta voitaisiin tätä kiintoaine- ja humuksen leviämistä selvittää paremmin ja arvioida etukäteenkin.
Sitten latvavesien tulvanhallinnan vesiensuojelullista merkitystä selvitetään, ja Pureva-hanke varmaan teille onkin täällä tuttu. Jos kurkataan sitten tämän vesistökuormituspalleron taakse, niin meillä tasohankkeessa tehdään jatkuvatoimista seurantaa ja vesinäytteen ottoa. Meillä on näitä jatkuvatoimisia asemia niin turvetuotannon kuin metsätaloudenkin kohteissa, ja myös luonnontilaisen suon kuormitusta seurataan. Sitten näistä tuloksista tehdään tällaisia kuormituslaskelmia, ja nämä tulokset on kaikkien saatavilla tasohankkeen nettisivuilla, joten te pääsette sieltä suoraan niitä hyödyntämään niin graafeina kuin sitten Excel-taulukoinakin. Sitten tässä tasohankkeessa on tuotettu Syken ja Oulun yliopiston yhteistyönä tämmöinen turvetuotannon kuormitusraportti, johon sisältyy siis yksin kansioon laitettu tämä nykyinen tietämys ja sitten asiantuntija-arvio. Vemala-mallin kehittämisen mä jo mainitsinkin, ja samoin ympäristöhallinnon seurannan kehittämisen, mutta lisäksi sitten toteutetaan Metlan toimesta tällainen metsätalouden vesinäytteenoton ja jatkuvatoimisen seurannan laadunhallinnan ohje. No sitten kuormituksen vähentämisen osalta, niin tosiaan nämä valtakunnalliset vesiensuojelusuositukset metsätalouden osalta on päivitetty. Suluissa on sitten aina tässä toimenpiteen jälkeen vastuullinen toteuttaja. Tästä osahankkeesta vastasi esimerkiksi Tapio. Sitten tässä näitä hyviä käytänteitä pyritään tässä tasohankkeessa siirtämään käytäntöön sitten koulutuksella ja omavalvonnan kehittämisellä. Eli toimijoille pyritään saattamaan tämä uusin tieto. Vesiensuojelutoimet, mä oon jakanut tässä nyt turvetuotannon ja metsätalouden sarkoihin, ja turvetuotannon osalta pyritään sitten tätä tehoa just jatkuvatoimisesti ja vesinäytteenotolla selvittämään ja sikäli saamaan uutta tietoa tai lisätietoa. Sitten kokeillaan pystylaskeutusallasta ja ferrisulfaattiannostelia, kasvillisuuskenttien tämmöistä kasvittamista nopeammin kuin luontaisesti tai jotain muuta kasvillisuutta, siis lähinnä tämmöisiä luontaisia putkilokasveja, rahkasammalkylvöjä tämän ruokohelven tilalle, ja sitten kasvillisuuskentille pyritään saamaan myös mitoitusohjeet. Metsätalouden osalta kehitetään valuma-aluetason suunnittelua esimerkiksi tämmöisen kuhamallin avulla, ja sitten tosiaan metsätalouden kosteikoita pyritään myös kehittämään vesiensuojelumenetelmänä. No sitten jos mietitään tätä tulevaisuutta, niin mä toivoisin, että jatkossa enemmän tehtäisiin yhteistyötä valuma-alueella näiden eri toimijoiden kesken, niin metsätalouden kuin turvetuotannon kuin vesistökunnostustenkin osalta, jotta tämä valuma-alue pystyttäisiin kokonaisuutena huomioimaan paremmin näissä kaikissa toimenpiteissä, mitä siellä valuma-alueella tehdään. Ja sitten mä laitoin kysymysmerkillä tuohon myös tuonne, että tarkemmat kuormitusarviot, niin jos nyt ajatellaan vaikka metsätaloutta ja turvetuotantoa, niin teitä varmasti kiinnostaa se, että millä tavalla ne kuormittaa näitä vesistöjä, joissa tekin sitten toimitte näiden kunnostusten osalta, niin tässä tasohankkeesta voi olla teillekin hyötyä. Sitten tämä valuma-aluetason suunnittelu, niin sen mä koen hyvin tärkeänä siksi, että sillä tavalla näitä haittoja voitaisiin tällä valuma-aluetasolla torjua ja vähentää, ja sitten ohjata toimintaa tavallaan siihen suuntaan, että nämä vesiensuojelutoimet eivät olisi aina just ennen vesistöä, vaan että niitä tehtäisiin laajemminkin siellä valuma-alueella. Ja sitten myös se, että päästäisiin tähän virtaamahuippujen tasaamiseen ja sitä kautta sitten erosion vähenemiseen ja myös edelleen tähän kuormituksen vähenemiseen. Mutta tämä tosiaan edellyttäisi sitä valuma-aluetasolla toimimista.
Ja sitten tietysti tässä hankkeessa me kovasti toivotaan tätä vastuuta omista toimista ja niiden vaikutuksista muun muassa tämän omavalvonnan kehittämisen osahankkeen kautta, että tavallaan nämä toimintaperiaatteet, ohjeet, hyvät käytänteet olisi kaikkien toimijoiden tiedossa ja niitä todella noudatettaisiin, ja tähän me pyritään myös sillä koulutuksella. Ja sitten täällä myös keskusteltiin tästä seurannasta ja sen dokumentoinnista, eli tämmöisissä merkittävissä hankkeissa olisi tosiaan hyvä sitä seurantaa toteuttaa ja sitten dokumentoida se myös niin, että siitä olisi sitten muillekin hyötyä jatkossa. Eli jakaa tätä tietämystä. No sitten jos ajatellaan metsätaloutta, turvetuotantoa, vesistökunnostuksia niin, ja niiden yhteensovittamista näillä valuma-alueilla, niin siinä mä toivon, että tästä tasohankkeesta teille ehkä olisi hyötyä sitten tosiaan tämän kuormitustiedon lisäämisen kautta. Ja siinä mä ajattelisin, että se hyöty saattaisi ehkä tulla sitä kautta, että pystyttäisiin valitsemaan paremmin sellaisia kohteita, missä se hyötysuhde ehkä olisi paras. Ja tietysti turvetuotannon osalta niin pitää myös muistaa tämä ympäristölupa ja sen rajoitteet. Sitten, että mitä siinä säädetään, niin se pitää huomioida. Sitten jos ajatellaan tätä tuotannon sijoittumista, niin siinähän teillä on monia vaikuttamispaikkoja. Että tämä maakuntakaavan ohjausvaikutus, niin toki niitä lupia haetaan muuallekin kuin maakuntakaavassa mainituille soille, mutta tähän kaavavalmisteluun te voitte vaikuttaa ja tätä osaamistanne siellä käyttää hyväksi ja jakaa kaavoittajalle. Luvitusvaiheessa sitten vesienhoito huomioidaan ja teillä on siitä paljon tietämystä näistä vesistökunnostuksista. Ja sitten tietysti tämä kuormituksen arviointi, niin siinä sitten voitte käyttää näitä meidän tietoja sitten jatkossa toivottavasti hyväksi. Ja sitten nämä, mitä luvassa mainitaan, nämä vesiensuojelutoimenpiteet, niin siinä sitten meille hankkeeseen on tullut paljon palautetta siitä, että näitä tarkkailutuloksia ei hyödynnetä tänä päivänä riittävästi. Niin tätä viestiä mä haluaisin välittää teillekin sikäli, että onko olemassa semmoista tietoa näiden tarkkailutulosten muodossa, jota tekää, että ehkä sitten ole huomannut hyödyntää. Sitten vastaavasti, jos metsätalouden osalta ajatellaan, niin siinä tämä sama vesistökuormitusajatus ja se hyötysuhdeajattelu. Ja tässä tosiaan mä korostaisin myös sitä yhteistyötä näiden metsätalouden toimijoiden kanssa, että jos te sitä tietämystä jakaisitte ja tekisitte yhteistyötä näiden eri hankkeiden kannalta, niin siinä varmasti päästäisiin parantamaan tätä hyötysuhdetta, eli huomioimaan se, että missä niitä metsätalouden toimia tehdään, missä te operoitte ja näin poispäin. Eli kohdistaa ne toimet niihin paikkoihin, missä ne hyödyt ovat suurimmat, siis metsätalouden osalta mä nyt tarkoitan näitä vesiensuojelutoimia ja teidän osalta näitä kunnostustoimia. Ja sitten mä haluaisin myös heittää sellaisen kysymyksen, että otetaanko tämä metsätalouden vesistökuormitus näissä vesistökunnostuksissa huomioon riittävällä painoarvolla, että jos kunnostusojituksia ajatellaan, niin ominaiskuormituslukuhan on 420 kiloa hehtaarilta eka vuonna, ja se on siis hehtaarikohtainen arvo siten, että siitä on jo huomioitu nämä vesiensuojelutoimet, niin se on aika paljon, ja kun se kerrotaan sillä ojitusalueen hehtaarimäärällä, niin siitä tulee vielä huomattavampi summa. Ja jos te huomioitte tämän kuormituksen, niin kuinka te sen arvioitte? Käytättekö te näitä ominaiskuormituksia vai onko ehkä jotain parempaa tietämystä saatavilla? Ja sitten tosiaan tämä ilmoitusmenettely, niin siinähän sitten mä edelleen kysyisin, että kulkeeko tieto teidän ja näiden ilmoitusten käsittelijöiden välillä. Eli jos vaikka meidän ELY-keskusta ajatellaan, niin miten vesivarayksikössä, ootteko te yhteydessä Raijaan, koska sitä kauttahan te voisitte vaikuttaa myös siihen, että miten nämä kunnostusojitukset kohdistuvat millekin valuma-alueelle, voisiko jollakin valuma-alueella näitä kuormitushuippuja tasata useammalle vuodelle ja siten vähentää sitä kertakuormitusta, tai olisiko jollekin valuma-alueelle syytä suositella
tämmöisiä tehostettuja vesiensuojelukeinoja ja tätä kautta sitten saada parempaa hyötyä myös näitä teidän kunnostuksia ajatellen. Niin tällaisia mahdollisuuksia voisi pohtia. Mutta tässäpä oli se, mitä minä ajattelin teille sanoa. Kiitos.